Joulun kirjastolla on viimeinkin selvitty. Tällä kertaa jatketaan Yamaha DT-projektia. Teipataan katteet uusilla tarroilla, mikä mulla on tuo valmiina odottelemassa. Laitetaan takavalopaikalla ja etuvalopaikalla ja pientä hifistelyä sinne tänne ja tuonne. Ja toivottavasti alkaa detsi olen lähellä valmista. Kun sä seisot idosteissa, ajoissa stoni just näitkö sen? Vauhtii ja vaarallisi tilanteita, tiedä mitä teen niin kuin Räikkönen. Joulukuusi alkaa pikkuhiljaa olemaan siinä kunnossa, että selkeästi joulu on takana päin. No, ei mä aleta sitä stressiä ottamaan, eikö se ole vasta 6. tammikuuta, kun se kuuluu heittää oikeoppisesti pois. Mutta ei sitä sen enempää. Tällä kertaa jatkuu Detsi-projekti. Oikeastaan pitkään odotettu video on luvassa. Meinaan tänään saadaan Detsi näyttää entistäkin paremmalta. Eli nyt se on vielä aika alastoman näköinen johtuen siitä, että siinä ei oikeastaan katteita. Ja no, eipä toisaalta tääkään ole millään tässä vielä kiinni. Ja täältä se mopedi näyttää, mutta hei! Tänään asennetaan uusi tarrasarja paikalleen. Katteet löytyykin täältä sohvalta. Pikkuserkku oli mulla täällä mukana jeesaamassa, hän repi noit vanhoja tarroja vähän irti. Eli täällä oli siis ennen tämmöstä Yamaha Makita, mikä nää olikaan We Must Ride kautta youtube.com tarrat. Tollaset oli ennen, ne on sieltä kuitenkin saatu pois. Vähän täytyy vielä siistiä näitä, ottaa viimeiset silaukset sieltä puhtaaksi ja asentaa sinne uusi tarrasarja paikalleen. Mä luulen, että se voitaisiin tehdä nyt alkuun, ennen kuin kädet on ihan öljynpeitossa. Meinaan kun katteet on teipattu, niin sitä se on nopea alkaa kasaamaan, heittää sinne takavalo, etuvalo kaikkea paikalleen. Tarrasarja multa löytyy täältä, se on täällä pitkään ollut odottelemassa. Joka tapauksessa täältä alkaa löytymään tämmönen aika upeen näköinen teippisarja. Paketti oli päivätty siis 25. elokuuta 2020, eli aika kauan ne on tarrat täällä odotellut ja ne onkin mennyt vähän ryttyyn nämä. Eli tarrasarjat.fi, iso kiitos sinne. Sivut löytyy kaikennäköisiä valmissarjoja, saa sieltä totta kai tarvittaessa noita custom-tarrojakin. Teippausvideot on ollut aika paljon täällä munkin kanavalla tässä viime vuosien aikana, mutta kai tänne nyt vielä yksi video ainakin mahtuu. Otetaan tästä nyt alkuun paperia, koitetaan putsaa täältä katteen takaakin kaikki tämmönen niinku irtilähtevä moska pois. Meidän onhan se ihan mukava laittaa täysin puhtaa katteet kiinni. Mineraalitärpätti soveltuu myös kaikenlaisten pintojen puhdistukseen rasvasta liasta ym. Eli tää toimii tässä varmasti. Mä oon käyttänyt aika usein tätä. Eli tää toimii ihan varmasti tällaisessa katteiden putsaamisessa touhussa. Eli tän reunoilla esimerkiksi on jäänyt vähän niinku vanhasta tarrasta tämmönen niinku reuna. Katsotaan, jos se siitä lähtisi jotenkin. Lukastaan nopsa ohjeet vielä ennen kuin aletaan asentamaan. Eli puhdistetaan teipat pinta rasvasta huolellisesti, nostetaan tarra paikalleen ja se voi pari kertaa irrottaa, jos tarve vaatii. Ja sitten kun sen kerralla painaa oikein kunnolla paikalleen, niin siitä se ei sitten niin irtoo. Ja kun tarra on paikallaan, niin sitä täytyy lämmittää tasaisesti lämpöpuhaltimella, niin sitten se jää oikein kunnolla siihen sitten kiinni. Videon varmaan huomaatte, että Detsin katteissa tämä pinta on mennyt jo vähän tämmöiseksi elämää nähneeksi. Mutta Detsin katteet, kun ei uutena saa mistään, niin semmosia en saanut, vaikka olisin kovasti halunnut, niin täytyy kaverit ostaa nämä käytettynä. Mutta ihan riittävän hyvät katteet kuitenkin. Ja nyt kun laitetaan tänne tää uusi makea teippisarja, niin vieläkin parempi. Katsotaan nyt minkälainen työmaa tää sit tulee olemaan. Ja mä oon käynyt pesemässä vielä kädetkin ennen tätä prosessia, niin ei varmasti tuu sitten omista käsistä ainakaan yhtään lisää rasvaa tähän katteen pintaan. Tai lisää, sitä ei kuulu siinä olla alkuunkaan. Katsotaan, jos täältä sais vielä tän loppuosan jotenkin nätisti irtoamaan. Siitä on hetki, kun mä oon katteet teipannut, mutta tällä nykyisellä teipillä, mitä tuot tulee, niin nää on äärimmäisen helppoja. Että kuka vaan käytännössä pystyy tekemään, kun ottaa vaan rauhassa ajan kanssa, niin ei pitäisi olla minkäännäköistä ongelmaa. Teippi alkaa aika hyvin olemaan paikallaan. Se nyt ei vielä istu ihan täydellisesti meinaan. Se ehkä helpottaa ottaa kumaa puhalli ja alkaa asentaa sitä. Se riittää, että on 1 mm heitto väärässä päässä, esimerkiksi täällä, niin sitten se näkyy tuolla katteen toispäässä. Teippailut on tässä salaa taustalla vähän edennyt. Näytän kyllä kohta vielä ne viimeistelyvaiheet. Mä oon saanut siis takaa sivukatteisiin vähän teippiä paikalleen, sit lippaan teipit paikalleen. Kaiken näköistä. Nyt pitäisi unboxaa täältä tämmönen, koska just reisin kanava, niin täytyyhän sitä olla Racing Headlight. Eli siis ihan legendaarinen V-face. Eli mä ajattelin, että mikäs muukaan valomaski tähän Detsiin sopis, kun tää ihan legendaks muodostunut V-face. Tää on se maski, mikä mulla on aikanaan ollut omissa Detseissäkin. Eli tavallaan ehkä niistä saanut vähän inspiraatiota tähän projektiin. Tää on odotellut tuossa hyllyssä jo vuoden päivät. Sehän ei menoo haittaa. Katsotaan, onko sitä kiinni tuolla jotenkin. Eipä se oikein ollut. Eli tuo tarrasarjat.fi kun tilaa, niin sinne kun syöttää vaan, että mikä valomaski mopos on, niin saa siihen sopivan tarran tai teipin. Se on hienoa. Ja täällä on nämä vielä tämmönenkin. Otetaan toi pois.
Tämä on ihan kuin amerikkalainen autorassausohjelma, että kaikki syntyy tavallaan kuin itsestään, niin en tiedä minkälaisen kuvan siitä videolta saa tästä teippaamisesta. Tämä on ihan rentoa hommaa, mutta kyllä tämä vaatii myös vähän keskittymistä, että saa noi katteet tai siis teipit istumaan näihin katteisiin. Tämä olisi tärkeää saada todella keskelle tähän jotenkin. Tämähän olisi joku hyvä rätti tai joku, millä voisi painaa tätä tarraa paikalleen, kun tällainen sormelta on vähän hankala tästä. Kyllä se sinne menee tälleen pieninä palasina vaan paikalleen ja niin paljon tuot ilmakuplia alta pois kuin vaan mahdollista. Nyt on päästy siis tähän vaiheeseen, että kuumalla puhalla on kaivettu esiin ja pitäisi lämmittää näitä teippejä. Sen jälkeen painaa ne oikein kunnolla, niin varmasti pysyy. Juuri WhatsAppissa juttelin tarran tekijän kanssa, niin hän sanoi, että kun nämä on sen tosiaan 1,5 vuotta ollut käyttämättömänä, että ilmoittele sitten vähän, että miten pysyy. Eli näitä ei ole tarvittu pitkäaikaan säilymiseen, mutta toistaiseksi asentaminen on sujunut ilman ongelmia, mutta ei puhuta nyt siitä sen enempää, mutta kyllähän te huomaatte varmaan videoltakin, että tämä sininen on sävyltään aika väärä, niin on erittäin hyvin todennäköistä, että tuossa kevään mittaan, sitten kun detsi on muuten saatu läjää, niin voi olla, että hommataan vähän siistimmät katteet ja siistimmät tarrat sitten. Eli tarran laadussa itsessään ei ole mitään vikaa, mutta tämä väri on aika pitkälle mettään, niin voi olla, että keväällä sitten hommataan vähän siistimmät katteet, jätetään nämä tavallaan varakatteeksi. Meinaan näistä oikeasti huomaisin täältä lipastakin, että tämä on aika huonossa kunnossa tämä lipan pinta. Eli tarra ei peitä huonoa pintaa, vaan se saattaa jopa tuoda sen tavallaan esiin, että jos siellä on virheet siellä teipin alla. Eli tällä ei pysty tavallaan piilottaa mitään. Vanhaan käyttömopo on oikein mukava tämmönen pieni facelift näiden teippien avulla, mutta on erittäin hyvin todennäköistä, että vaihdetaan ne sitten vielä keväällä uudemman kerran. Ja yleensä kun vähän lämmittää, niin sit sieltä tuleekin just niitä virheitä tavallaan esiin. Ja täytyy olla myös varovainen siinä mielessä, että ei lämmitä liikaa, koska sit se saattaa se tarra vähän venyä ja se ei enää istukaan oikein paikalleen niin kuin sen kuuluisi istua. Eli tuot alta tulee nyt näkyviin tavallaan ton katteen virheet, että siellä saattaa olla pieni ilmakuplia, mutta myös tää katekki on semmonen pinnaltaan, että se on elämää nähnyt. Ennen kuin heitetään katteen paikalle, niin mä laitan tänne ihan upouuden tämmösen tuunin takavalon. Se tulee tänne ja no toi on aika kulmil kieltämät, sitä voisi vähän ehkä koittaa taivuttaa suorempaa. Mä luulen, että lintujen ei tarvitse päästä sitä kilpeä lukemaan. Tässä ihan ei nää reijät osu kohilleen, että melkein meinaan tuossa kierteet valmiina. Mä voisin vähän poraa isommaksi näitä reikiä. Sitten pistää sinne prikat, niin se varmasti pysyy siellä. Ja vähän täytyy lyhentää kans tätä, että muuten se ottaa tonne runkoon kiinni. Eli tosta vaan porataan reikiä vähän isommaksi, niin sit kyllä ne varmaan sitten osuu kohta kohilleen. Eli nyt kun kokeilee paikalleen, niin sinnehän noi reijät molemmat istuu. Eli sit saa sitten läpipultit läpitte. Tosi lyhyet pultit, niin ne ei osu lippaa. Napataan täältä nyt pätkä vaan pois tästä päädystä. Katsotaan sitten, jos täytyy lyhentää vielä lisää. Nyt kun sitä on lyhennetty, niin mä vielä lämmitän tästä kuumaan puhaltimen, niin saa taivutettua tämän vähän laillisempaan kulmaan meinaa. Tällaisenään sit tulee ihan varmasti sanomista. Ja varovasti lämmittää tätä ja lähtee samaan aikaan taivuttaa, niin sen pitäisi aika mukavasti lähtee siitä taipumaan. Olisikohan se jossain tässä? Eli kun tää on niinku enduro-kilventelinen tavallaan, niin se on sen takia ehkä vähän tommonen jännän mallinen alun perin, mut mä luulen, että se on siinä aika hyvä ja saa sitä taivutettua tarvittaisi lisää, mutta tohon saa kilven tosi hyvin kiinni sitten, kun heti kun mä löydän sen kilven tuolta varastosta. Vähän yrityksen ja erheen kautta näitä tulee tehtyä, eli olisi saanut melkein vähän lisää taivuttaa tuota kilventelinettä, mutta tällä päästään liikkeelle kilpeisiin, ei tarvitse heti laittaa kiinni, kun kevääseen on vielä vähän matkaa. On tänne vähän pölyä päässyt ja muodostuu, eli kyllä on tää projekti ollut aika pitkään levällään. Se on ledivalo varmasti ihan tyylikäs, näkyy sieltä pitkälle. Tolla tavalla se tavallaan istuu tonne lipan alle. Mä vedin tänne tyylikkäästi nippusiteellä runkoon kiinni tää johdon, niin se nyt ei sitten roiku enää. En viittinyt katkaista näillä sivuleikkureja kuitenkaan noita vilkkujen johtoja, eli mä laitoin ne tänne vaan niinku kerälle rullasin, niin ne menee tonne. Ne ei oo täällä katteen alla missään nimessä tiellä. Ja sitten jos joskus haluu vilkut laittaa takaisin, niin sen kun vaan tapiohteisiin ja vilkut kiinni. Mut tosiaan tänne täytyy tehdä näihin nyt sitten uudet liittimet. Tää nyt on harmi, kun näillä ei nyt ei oikein sit tehnykään mitään näillä alkuperäisillä liittimillä, niin nää voi heivata suoraan mäkeä. Oho, ne lähtikin helposti. Punaiset on tosiaan näitä niinku pienen johtimen liittimiä. Sitten on niitä sinisiä, jotka on vähän isommille. Ja sitten ne keltaiset, niin ne on jo aika tosi paksulle kaapelille. Eli kun johtoi tekee, niin kannattaa nyt katsoa, että olisi sentään suunnilleen
oikeanlaiset niin kuin liittimet, niin ei mene homma siinä kohin jo sitten pieleen. Mä oon tänne liittimiä tehnyt takavalolle, se on aika kondiksesta oleva homma. Ja tossa kävi toi pikkuserkun toi mönkkärikin vähän remontissa. Laitettiin siihenkin vähän valoa, katsotaan, koska saadaan video siitä pihalle. Ja nyt on taas semmonen juttu, että jotenkin päivässä tunnit vaan kauheasti vieri. Niin seuraavaksi täytyy heittää sinne vaan nämä uudet kahvat paikalleen, kaasukapularunkoa paikalleen, kaasukahvaa paikalleen. Voi heittää ton kaasuvaijerin menemään kohilleen tonne. Nyt lähti tää asentaminen kyllä aivan hanskasta, kun pikkuserkku tuli tänne vähän jeesailemaan hallille. Eihän tässä kerkeä kissaakaan sanoa, niin täällä on kaikenlaista palikkaa. Eli siinä on kisakahva, tai kaasukahva, ei ole kisakahva. Nyt vaihdetaan seuraavaksi uusi kahva tähän, ole hyvä. Pikkuserkku saa vaihtaa sen. Ja tänne toiselle puolelle tulikin jo uusi kahva laitettua. Mulla on vaan hukassa vielä se kytkinvaijeri ja se kiinnikepalikka tonne alaosaan, niin täytyy se vielä vaihtaa. Näin muuten aletaan olla jo ihan voiton puolella. Eli tässä on uusi kahva, täällä on uusi grippi paikalla. Nää on aika tämmöset mitään sanomattomat mustasiniset dominot. Ihan jees, ihan jees. On vilkkureeniä voi ajaa pihassa ja sitä rataa. Heitetään tänne V-faceen nää kiinnikkeet vaan paikalleen. Täytyy hetki tossa arpoa, että miten ne menee, kun en oo moneen vuoteen käyttänyt tämmöstä yleismallin maskia missään mopossa. Mutta sanotaan nyt näin, että tää on se legendaarinen V-face. Täältä löytyy siis lyhyet ja pitkät valot ja sen lisäksi on parkkivalo. En tiedä, pitäisikö näin kuin tuning ledi vaihtaa tai jotain, mutta täällä pääsee ainakin sitten alkuun. Eli tämähän on ihan tämmönen yleismallin maski, niin tää tulee tavallaan tämmöisillä pannoilla vaan tänne kiinni, näin ikään. Eli pystyy sitten kiristämään sen mukaan, mitä tarvii. No niin, alkaa kohtapuoli olemaan Yamahassa katteet paikallaan. Tästä tulee mahtava. Voi sanoa, että tätä hetkeä on kyllä odotettu. Ai että. Nyt ihan loppusilauksena napataan täältä tää koppa irti. Sitten mä näytän teille tän kokonaisuuden. Vanha magneeton koppa putoo täältä tällä tavalla näin. Nyt se heitetään vaan se uusi sinne paikalleen. Tänne tulee tämmönen aivan upea 3D-tulostettu custom. Eli tuolla Instagramissa on semmonen kuin TT Motors Suomi. Se pitäisi löytyä sieltä, niin hänelle vaan viesti, jos kiinnostaa 3D-tulostetut kopat. Hän on näitä nyt useamman vuoden tehnyt, niin nyt alkaa olemaan semmoiset versiot pikkuhiljaa, että nää kestää tämmöisessä mopo-käytössä. Eli mulle tuli häneltä paketti jo tossa niin kuin noin vuoden päivät sitten, mutta niin kuin tiedätte, että se projekti oli vähän tauolla, niin sitä pakettia ei ikinä ampotsattu tai ainakaan se sisältö ei asennettu. Ja tässä välissä tuli nyt sitten vielä vähän paremmat materiaalit ilmeisesti. Eli tää on kolmiosainen magneeton koppa, eli täällä on tää pohjalevy, sitten on tää välilevy ja sitten on vielä tää ulomainen levy, missä on tää logo. Eli kaikki on periaatteessa niin kuin täysin kustomoitavissa, irrotettavissa, että tästä saa oikeastaan ihan minkä näköisen vaan haluaa. Voi kuulkaas, rakkaat katsojat, haluatteko nähdä, että miltä detsi näyttää? On ehkä helpompi, että mä näytän sen teille ja sit aletaan puhumaan. Tadaa, tässä se nyt olisi. Tämmönen tuli detsistä. Eli nyt suoraan sanoen, videollahan tää näyttää varmasti ihan jees, mutta todellisuudessa nää katteiden teipit on ihan väärää sävyä. Eli nää on suunniteltu sillä ajatuksella, että katteet on ollut mustat, mutta sit kun mulla on noi esimerkiksi etukatteet sekä lippa siniset, niin tää värimaailma ei toimi kyllä yhtään. Eli tuli suoraan sanoen semmonen pieni pettymyksen tunne, että mä oon 1,5 vuotta pitänyt projektina tätä mopoa. Okei, joo, mä en oo aktiivisesti rakentanut tätä, että se on siitä ajasta, niin ainakin se vuoden päivät seissy. Paikallaan ihan, että sille ei ole tehty mitään, eli siinä mielessä tähän ei ole työtunteja kauheasti mennyt. Mutta siltikin, että vähän tuntuu siltä, että on tuottanut teille pettymyksen tavallaan, että pitkään on detsiä tehty ja nyt se näyttää tältä. Siis joo, ei mitään vikaa, siis että aika moni käyttömopo näyttää tältä, mutta jotenkin mä ajattelen, että tästä olisi tullut vähän ehkä siistimmän näköinen. Mutta sen verran voi paljastaa, että mä olin yhteydessä tänään siihen kaveri, joka teki mulle nämä teipit tähän silloin 1,5 vuotta sitten ja siinä yhdessä funtsittiin, että pitäisikö meidän tehdä tähän uudet teipit ja tultiin siihen tulokseen, että tehdään. Ja hän on saanut nyt paremman tarratulostimen vielä käyttöön sekä leikkuri ilmeisesti. Mä en niistä oikein kauheasti tiedä, mutta siis käytännössä vielä parempaa laatua olisi tulossa. Helpompaa asentaa ja vielä parempi laatu ja toivottavasti sitten ne värit saataisiin kohille. Että mun mielestä tämä designi sopii tähän mopoon vallan mainiosti, mutta noi värit on ihan liian kaukana siitä, mitä ne pitäisi olla. Eli jos jollain on myydä uuden veronen tai hyväkuntoinen musta katesarja detsiin, niin mä ostan sen varmasti kyllä pois. Mutta nyt jos muuten vähän fiilistellään, niin ihan siisti designi siinä mielessä, että tommoset 50 lätkät siinä on. Mopo on muutenkin sellainen ihan siistissä kunnossa jo, että on uutta tanko, uudet noi racerit. Tossa on uudet gripit, uudet kahvat, oho, kytkinvaijeri puuttuu vielä, ei pääse vielä ajamaan. Siellä on jarruihin vaihdettu uudet nesteet sekä uudet jarrupalat. Takana ihan uusi takaratas, uudet ketjut, uusi eturatas. Sitten on pulverilla maalattu vähän näitä kaikennäköisiä bling-blingejä, tonne täytyykin laittaa vielä noi alat paikalleen. Ja kirsikkana kakun päällä on tää 3D-tulostettu Juhi Racing logolla varustettu magneeton koppa, niin onhan tässä paljon hienoja yksityiskohtia, mutta paljon on vielä tehtävää, vaikka se aika valmiita näyttääkin. Pienillä muutoksilla, oikeilla ratkaisuilla saadaan tästä varmaan nyt kertaheitolla vielä astetta siistimpikin mopo. Et nyt se peruspohja on tavallaan hyvä, se on luotu tänne, mutta siitä ainoa suunta on vaan ylöspäin. Eli toivotaan parasta, pelätään pahinta, palataan detsin kippuun heti kun mä tiedän, että mitä sille lähdetään tekemään, mutta voin jo sanoa, että maaliviiva
alkaa pikkuhiljaa hämöttää. Ylepeukku-videolle, kanavatilauksessa, jos et ole vielä tilannut. Mun nimeltä on Juhri Helsingin. Tää video on tältä erää tässä. Ja hei, oli itse asiassa tämän vuoden viimeinen video, eli mukavaa uutta vuotta vaan kaikille.